Aika räyhäkkää oli tuossa treenivaiheessa. Siellä on vasenkulma jo ottanut iskua. Katsotaan, toivotaan, että nyt ei ihan niin paljon kolaroida. Mutta sieltä lähdetään kohti Andrea. Syvällä on jo ykkösellä. Siellä nousee luukku ja jääkin luukku. Kaksi lippua heiluu. Sen jälkeen lähdetään kolmoselle. Kyllä, siellä ollaan hyvin. Sen jälkeen neloselle aika vauhdilla. Ja kyllä, koko boksi haetaan. Sen jälkeen nelonen. Korjaan vitonen. Kutonen ainut, mikä jää vähän isommin. Kyllä, kutonen jäi. Se on nyt ollut vähän ongelma tosi monelle kuskille tässä. Ja tuossa nelosella tultiin kyllä jo vähän tulla. Sitten Tomi Lahnakoski. 16 vuotta vasta ikää ja siitä todella. Siihen sitten pikkuselle saa olla parempi tulo tuon kolmoselle. Ja nelonen on kokonaan sisällä. Rajoti hakkaa. Viitonen pikkusen liian syvältä ja nyt haetaan sen. No jaa. Se oli hyvä suoritus. Se oli taas se yli 80. Kolmosella liian Jere Pohjastiemi. Kohti ykkösklippiä. Sieltä yksi lippuu. Kakkonen ei ja sitten Jere suoristui. Oliko Jerellä nollat pohjilla jo itse asiassa ensimmäiseltäkin kierrokselta? Kyllä, ikävä. Kyllä nollat. Eli Kiikarit ja Jere Pohjasniemi pakkaamaan. Lahnakoski, 79 pistettä. Otetaan seuraava mies sitten esille, Emeli Niemikorpi. Yhteistyökumppaneita Niemikorvalla. Niemikorpi, Krukstore, Eurovanne, Techblast, Motorset, Dynotech, Motokannus. Löytyy NKD Motorsport joka puolelta. Spotteri Joni Jukkola ja mekaanikkona Jake. Onneksi siellä on pieni pyrä, ei osu. Iso kulma on kakkosella. Nyt on vauhti. Katsotaan, mitäkä sitten neloselle tullaan. Nyt pitää ottaa vauhtia pois. Ja pysyy Niemikorpi siellä. Vitonen on hyvä. Mikä pieni hyytyminen se, kun nyt oli niinku alusta asti räyhää. Kyllä nyt oli meininkiä tosi paljon kyllä Niemikorven ajossa, että sieltä tultiin ykkös-kakkosalue tosi syvältä ja tosi aggressiivisesti ja kolmonen löytyi nätisti. Sitten nelosella vähän ajauduttiin tuonne turhan leveille linjalle ja joutui sitten siellä liukkaalla alueella ajamaan. Sieltä lähtee Teppoti ykkösklippiä. Vähän hidastui siinä löytääkin ykkösen, kakkosen, kolmonen sitten, sieltä klippi lentää jo, eli on tien sisällä, nelonen on hyvä. Neloselta lähdetään kohti viitosta ja viitosellakin ollaan hyvin, nyt haetaan syvältä ja se kutonen on haasteellinen, se oli vähän tolleen puolittainen, mutta hyvä veto Teemulta. Kyllä, kutonen on tosi monelle ollut haasteellinen, että se pitäisi vaan malttaa tuosta vitosen jälkeen tuoda vähän reilummin tuonne oikealle, että se pääsisi pyöreämmällä linjalla ja sitä myöten ei ajatus tuonne ulko-osaa siitä, että kolmosklippi tuli pikkasen sisältä ja sieltä kartiolenti Teemulla pois paikaltaan, mutta muuten oli oikein mallikas veto. Seuraavana Slider Street Team, Jussi Laitinen yhteistyökumppaneina. Taso 1 pinta, rengasmyynti, tuomiset, Boostmark, Liupakka, Fox Paint, Maanonen.com. Slider Street Team löytyy joka paikasta, tiimiläiset lyhyesti. Juha Sutki, Suutari, Tapio, Nalle, Porras, Salmi, puolisot ja lapset. Taipalmaa 70 pistettä, jotka pääsee kaavioon. Nollat oli pohjalla ja sitten Jussi Laitinen. Ai, nyt kyllä rykäsee varmaan. Ja oliko Jussilla, mitä oli pohjilla? 85 on Jussilla pohjilla, joten ei mitään hätää. Jussi vaan varikolle korjaamaan. Näyttäisi, että autossa jotain sähköongelmia. Välillä valot lähtee päälle ja olisin sanonut, että jotain laatikossa olisi ongelma, mutta no joo, slidersi varikolle vaan. Tässä on hyvä aika. Petri Nömmikki seuraavana ja yhteistyökumppaneena Nattarin Pizza ja Kebab. Resonor Oy, Wimmer Wizard Oy, Stylefix, Cartooni, Kose, NSO, Car and Service Oy. Oliko paha? Kyllä tuo vähän kuulosti ainakin pahalta.
Petri Nömmikki löytyy somesta ja tallipäällikkö, spotteri Lari Palonen, päävekanekko Joni Lehtonen, tulokas joka paikan höylä Joni Reinikainen. Ja siitä laitetaan Petri Pirteän värisellä BMW:llä matka. Petrillä on ykköskierrokselta 61 pistettä alla ja ajanut treeneissä tänään kyllä tosi hyviä vetoja, niin nyt voidaan odottaa reilua parannusta. Katsotaan. Siellä vielä heitetään pienet hellout ja jotain. Tuukka saa siellä korvanappiin tietoa ja sieltä lähtee tieto sitten tuomari torniin ja mitä tapahtuu tällä hetkellä, onko huomasko burnisboxissa Nömmikki jotain ongelmaa vai mikä on tilanne, katsotaan. Tähän sieltä jo. Kukkosen Tuukka ottaa työrukkasen pois ja alkaa hommi. Mitä muuten tiedät, mitä siellä tapahtuu? Ehkä me saadaan tieto myöhemmin. Ja näin Nömmikki lähtee matkaan. Räväkällä flikillä. Sen jälkeen entryviivan jälkeen pieni korjaus. Ykkönen löytyy, kakkonen ei ehkä ihan täydellinen. Kolmonen menee todella liian sisältä. Ja se mittaa Nömmikki neloselle. Ja se ei mene hyvin sekään. Ja vitonen löytyy. Ja sitten siitä näin. Ja eikä me laitetaan vielä pikku show. Noniin, ai. Tuli vähän nälkä, kun näin katossa luki Natarin pizza ja kebab. Taisi Nömmikki itsekin huomata tuossa, että ei ole parannusta luvassa, niin vetäis vähän ylikulmaa tuohon kutosklipille tullessa. Seuraavana Mikael Mäkisen yhteistyökumppaneina ajovarustamo.fi.kn sähkö. T2N Motorsport löytyy joka paikasta. Tiimiläiset Joonas, Christian, Upi ja Sini. Ja Sinin, ja sä tiedätkin silleen hyvästi. Sinin, niin Sinin mä tunnen tosi hyvin. 7-8. Mäkin siellä 7-8 pohjilla. Ja sieltä on laitettu poliisivalot vilkkumaan. Ei mitään muuta kuin showta yleisölle. Katsotaan kuinka menee Mäkisellä. Sieltä metonia pitkin ykköselle. Lippumies nostaa yhden lippun. Kakkonen on ok. Kolmosta kohti. Sieltä yksi pyörä niin kuin pitääkin ja sitten ollaan syvällä. Ai. Betonia viistä ja nelonen jää sitten ottamatta ja vitonen löytyy. Kutonen puolittain. Se oli, taisi ehkä piirtää jotain jälkeen, jos olisi sellainen vanhan liiton betonit tuolla kohtaa, niin osu. Kyllä se siihen varmaan kävi takapuskuri pikkasen hippaamassa ja sitä myöten nosteli vähän ehkä turha paljon kaasua, niin se nelousklipin loppuosa sitten ajautui vähän pihalle, että olisi vähän pitänyt malttaa tulla kaasulla. Näinhän se on. Se on.